Tänään se tapahtuu. Aalto 2 lähetetään avaruuteen Kyknus avaruusaluksen sisällä Atlas 5 -kantoraketilla Cape Canaveralin laukaisukeskuksesta. Suurin osa Yhdysvalloista laukaistavista kantoraketeista lähetetään matkaan täältä ja vieressä olevasta Kennedyn avaruuskeskuksesta. Cape Canaveral on virallisesti Yhdysvaltain ilmavoimien tukikohta ja Cape Kennedy puolestaan NASAn hallussa oleva siviililentoalue, mutta nykyisin kaupalliset yhtiöt käyttävät molempia hyväkseen. Esimerkiksi Atlas-raketin laukaisijana on United Launch Alliance-niminen Boeingin ja Lockheed Martinin yhteenliittymä. Lähtöaika on tänään kello 11.11 aamupäivällä paikallista aikaa Floridassa, eli kello 18.11 Suomen aikaa. Tuolloin kansainvälinen avaruusasema lentää laukaisupaikan ylitse, jolloin raketti pystyy sinkoamaan Kyknuksen parhaiten kohti sitä. Atlas-raketissa on kuitenkin sen verran säätövaraa, että laukaisuikkuna kestää peräti puolen tunnin ajan. Sen kuluessa raketti pitää saada matkaan tai laukaisua täytyy siirtää huomiseen. Sääennuste laukaisuajalle on tällä hetkellä hyvä, sillä olosuhteet ovat 90% todennäköisyydellä suotuisat. Sääkriteereitä on noin 12 erilaista, mutta olennaisinta on se, ettei tuuli ole kovempi kuin 61 kilometriä tunnissa, pilvet alempana kuin 1800 metriä, näkyvyys huonompi kuin 6,4 kilometriä ja yläilmakehässä siellä ei saa olla voimakkaita suihkuvirtauksia lentoradan kohdalla. Pilvissä ei saa olla jäätäviä olosuhteita eikä ukkosta saa olla 19 kilometrin säteellä 30 minuutin aikana ennen laukaisua, laukaisupaikalla ja lentoradan seuduilla. Laukaisun jälkeen itse lento tapahtuu varsin nopeasti. Atlas nousee lentoon sekunnin kuluttua moottorien käynnistämisestä. Raketti rikkoo äänivallin 82 sekunnin kuluttua laukaisusta ja silloin siihen kohdistuu suurin ilmanvastus. Ensimmäinen vaihe sammuu 4 minuutin ja 15 sekunnin kuluttua. Siitä noin 16 sekunnin päästä eteenpäin syttyy toinen vaihe. Nokkakartio irtoaa 4 minuutin ja 39 sekunnin kohdalla. Nyt ilma on jo niin harvaa, ettei suojakartiota enää tarvita. Toinen vaihe sammuu 18 minuutin ja 12 sekunnin kohdalla ja Kyknus irtoaa kantoraketista, kun laukaisusta on kulunut 21 minuuttia ja 1,1 sekuntia. Kyknus ja Aalto 2 sen sisällä ovat siis tuolloin avaruudessa. Matka matalalta kiertoradalta avaruusasemalle on tällä kerralla hieman rauhallisempi kuin tavallisesti, sillä Kyknus saapuu perille vasta lauantaina. Ensimmäinen satsi, sen mukana olevia QB50-sarjan satelliitteja, lähetetään omille teilleen tämänhetkisen suunnitelman mukaan 24. toukokuuta ja toivottavasti Aalto 2 on siinä mukana.